koska joskus saattaa tosiaan tulla tämmöisiä taukoja. Taukoja näiden ASMR-videoiden julkaisun välissä. Niin sä voit seurata mun kuulumisia semmoisella tasaisemmalla tahdilla esimerkiksi Instagramissa. Että sitä Salminen. Ja itse asiassa me on nyt tehnyt myöskin TikTokia aika paljon nyt kuluneen syksyn ja alkutalven aikana. Joten kannattaa ottaa seurantaa myös mun TikTok-tili. Musta on hauska, että mun semmonen viimeinen niin kuin push, viimeinen motivaatiopiikki. Ehkä semmoinen pitempi aikakin, vähän semmoinen vaikea aikakausi, niin otetaan se vastaan nyt tällä hetkellä. Ei yritetä muuttaa asioita, vaan ollaan nyt tässä hetkessä niiden kanssa. Sulla on lupa pysähtyä, sulla on lupa tuntea ne vaikeatkin fiilikset ja ehkä semmoisen hyväksymisen kautta. Semmoinen hetken unohdus ja rentoutuminen. Eli ei yritä blokata sitä ehkä vaikeaa tunnetta tai ajatuksia, mitä mahdollisesti on, vaan otetaan ne vastaan ja hyväksytään tämä hetki semmoisena kuin se on. Mie tuun tässä videolla tosiaan kuiskailemaan. Ja minä annan sun vähän niin kuin päättää, että haluatko se kuunnella ja tavallaan keskittyä hetkeksi niihin, vai haluatko se antaa mun kuiskailujen olla vaan semmoista taustaääntä ja vähän niin kuin seurana siellä taustalla jossain kulmassa. Semmosena, että mie ensin sen kummemmin rauhoittele, jotta tarvittaessa sä saat myöskin ajatukset muualle, jos tuntuu, että semmonen rauhoittelu ikään kuin muistuttaa vaan siitä ehkä jostain vaikeasta olosta. Tässä edellisen ja tämän videon välissä on tosiaan tapahtunut tavallaan aika paljonkin asioita. Mun kesä meni niinku kivasti siinä ei sinänsä, tai
koska mie en yleensä ole mitenkään muutoksen aloinen ihminen, mutta nyt mustakin jopa tuntuu, että vaihtelu voisi virkistää, koska